Kädessäni on korttipakka ja aiheena on se, kuinka kehittää peli, joka tuottaa päänvaivaa jo kahdelle pelaajalle. Ystäväni Tapio Vailahden kanssa 1980-luvun alussa pelasimme aina silloin tällöin korttia, jotain muita pelejä. Ja korttipelien osalta tuli esille se, että jotenkin tuntui, että mikään korttipeleistä ei itse asiassa tuota kovinkaan paljon älyllistä haastetta kahdelle pelaajalle. Muun muassa Bridge on hieno peli neljälle pelaajalle ja kolmellekin pelaajalle se luontuu mukavasti, mutta kahden pelaajan pelillä se alkaa niin kuin supistua jo sellaiseen muotoon, ettei siinä enää sitten ole niinkään paljon haastetta. Niinpä, mieleeni juolahti peli-idea. Peruskonsepti, jota lähdimme sitten yhdessä työstämään valmiiksi peliksi. Ja tässä videokokonaisuudessa tarkoitukseni on selittää, mikä tämä peli on ja miksi se on niin vaikea, että tyypillisesti sitä pelattuaan ei halua seuraavaan vuoteen tai kahteen pelata sitä uudestaan, koska päänvaivaa on ollut niin paljon. Leikkisästi nimesin pelin vähän itsekkäästä näkökulmasta Timmo vai Tappio, mutta se on hieman ikävä nimi, joten käytettäköön nyt tässä työnimenä tälle pelille pähkinä. Eli tässä pelissä on pähkinää purtavaksi ja perusperiaate on se, että kun meillä on 52 kortin pakka, niin se jaetaan kahdelle pelaajalle niin, että kumpikin saa 25 korttia ja kaksi korttia jaetaan pöydälle mysteerikorteiksi. Ja pelin perusidea on se, että pelaajien pitää pelin aikana päätellä ja saada selville, että mitkä nämä kaksi mysteerikorttia ovat. Eli pelaaja tietää, että hänen kädessään on 25 korttia, eli hän tietää melkein puolet korteista. Ja hän oikeastaan tietää myös, että loput 27 korttia ovat joko ne 25 korttia, jotka ovat vastapelaajalla, tai kaksi mysteerikorttia. Ja nyt perusidea on se, että pelin kuluessa siellä haetaan vastustajalta tietoa siitä, että mitä nämä vastustajalla olevat kortit ovat. Ja kohta alan selittää pelin kulkua. Toinen tärkeä asia, joka tuottaa sitten huomattavasti päänvaivaa, ja voisiko sanoa tällaisen niin kuin pahimmillaan hurjan hypoteesiavaruuden, on se, että pelin kuluessa hyvin rajatussa muodossa, mutta silti päänvaivaa aiheuttavalla tavalla saa narrata. Eli kun tässä pelissä esitetään kysymyksiä ja annetaan vastauksia, niin nämä vastaukset, jotka annetaan korteilla, niin niissä saa narrata. Ja silloin voi tuottaa vastustajan tämän kysyjän hypoteeseihin niin kuin sellaisia ongelmia, joissa kysyjä voi joutua harhapoluille ja hänen ajattelussaan tulee suuria ongelmia tässä pahimmillaan. Mutta narraamista ei saa harrastaa holtittomasti, vaan tässä pelissä on tarkat säännöt sille, että miten narraamista voi tehdä ja miten myös siihen voi reagoida. Yksi tämmöinen elementti on se, että narraajaa tai niin kuin vastaajaa voi epäillä narraajaksi, mutta jos epäilee turhaan, niin sitä menettää pisteitä. Eli tällä tavalla syntyy tämmöinen tasapaino sen välillä, että ei myöskään turhaa lähdetä toista epäilemään narraajaksi. Tässä on pelin normaali aloitustilanne,
joissa on näytetty oman käden kortit järjestettynä maittain niin, että kuningas on suurin kortti, eli laitetaan tuossa vielä S tuonne pienimmäksi kortiksi. Maiden järjestyksellä ei ole väliä, eli mikään maa ei ole toistaan arvokkaampi. Ja mysteerikortit on jaettu erikseen, kumpikaan pelaaja ei saa niitä tietää, eli jakajan pitää olla siinä erityisen huolellinen. Ja mitään huijausta ei tietystikään ole tarkoitus siinä suhteessa harrastaa. Vastapelaajan kortit ovat vastapelaajan kädessä hallussa sillä tavalla, ettei niitä tiedetä. Eli siellä on tämä 25 korttia. Eli tiedossa on tämä oma 25 korttia. Ja nyt pelin aikana on tosiaan tarkoitus selvittää, mitä kortteja vastustajalla ja mysteerikortteina on, ja sitä kautta päätellä, mitä nämä kaksi mysteerikorttia ovat. Pähkinäpelin alkutilanne on siis tämä. Kaksi piilokorttia on jaettu niin, että kumpikaan pelaajista ei ole niitä nähnyt, ja pelin tarkoituksena on pelin kuluessa pystyä päättelemään, mitkä kaksi korttia täällä ovat. Molemmilla pelaajilla on 25 korttia kädessään, ja pelaajan kannattaa järjestää nämä kortit maittain. Eli kukin maa on tasa-arvoinen, eli mikään maa ei ole toistaan arvokkaampi. Eli tässä esimerkiksi voidaan katsoa, että jos sanotaan, että nämä ovat meidän kortit, täällä on esimerkiksi 4 ruutua ja sitten vaihteleva määrä muiden maiden kortteja. Eli voidaan asettaa nämä tähän pöydälle niin, että voidaan seurata tätä pelin kulkua niin, että nähdään, mitä tässä itse asiassa pelin aikana tapahtuu. Ruudut, hertat, ristit ja padat asetetaan tähän ja otetaan hieman etäisyyttä tuohon noihin kahteen piilokorttiin, koskapa tässä kulkee pelilinja. Eli ajatus on se, että näistä kahdesta kortista, jotka ovat tässä, lähtee tässä näin linja, johon asetetaan kortteja, jotka ovat kysymyksiä ja vastauksia niihin. Ja hetken kuluttua nähdään, miten tämä tapahtuu. Normaalissa pelissä emme tietystikään tiedä vastustajan kortteja, eli vastustajan 25 korttia ja kaksi mysteerikorttia, piilossa olevaa korttia, muodostavat kokonaisuuden, jossa tosiaan kaikki nämä ovat meiltä tietämättömissä. Mutta jotta voidaan katsoa pelitaktiikkaa ja strategiaa, niin laitetaanpas nyt sitten poikkeuksellisesti myös nämä kortit näkyville, jotta voidaan katsoa, miten tämä peli voisi edetä. Ja samalla tarkastellaan pelin sääntöjä. Kysymys vastaus linjalle asetetaan kahdenlaisia kysymyksiä. Ensinnäkin korteilla, jotka ovat kuninkaasta jätkään, voi esittää kysymyksen, kuinka monta korttia sinulla on tästä maasta. Ja jos esimerkiksi katsomme ristejä meidän kädessämme, meillä on 6 ristiä, joten oletusarvoisesti vastustajalla on 7 ristiä. Eli jos me laittaisimme kysymykseksi kuninkaan, niin jos on niin, että vastustajalla todella on 7 ristiä, niin hän ei voi siihen vastata. Hänellä voisi myös olla 6 ristiä, jolloin 1 risti olisi tuolla, tai hänellä voisi olla 5 ristiä, jolloin 2 ristiä on tuolla mysteerikorteissa. No, nyt me voimme vähän huijata ja katsella
tilannetta ja todeta, että vastustaja todella on 7 ristiä, eikä hän voi vastata näin ollen ristiseiskalla tuohon kysymykseen, joka voisimme esittää ristikuninkaalla. Katsotaanpa, näyttää vähän siltä. 6, 8 korttia pataa, joten vastustajalla ei ole pata viitosta, joka olisi oikea vastaus tähän kysymykseen. Sitten toinen kysymystyyppi on se, että kysytään esimerkiksi S:llä, joka on pienin kortti, että mikä on suurin sitä maata oleva kortti, joka sinulla on käsissä. Tai esimerkiksi 2:lla kysytään, että mikä on toiseksi suurin kortti, joka sinulla on sitä maata käsissäsi. Eli otetaanpa tästä nyt kokeiluksi vaikkapa padalla kysely. Ja nyt kysymyslinja on tämä, joka lähtee tästä mysteerikortista sen keskeltä. Ja nyt sitten vastauksena normaali vastaus tähän kysymykseen ilman mitään narraamista, jota asiaa katsotaan hetken päästä tarkemmin. Niin normaali vastaus, joka voidaan nyt täältä ottaa, niin otetaanpas tuosta ja katsotaan, että lähdetään siitä, että kyseessä on patakasi, joka on siis tässä tapauksessa kädessä olevista korteista toiseksi suuri. Eli omassa kädessä sillä hetkellä olevista korteista toiseksi suuri. Tämä on nyt pata kakkosen merkki. Pata S olisi kysynyt suurinta kädessä olevaa korttia, kun sitähän meillä ei ole itsellämme. Nyt sitten tässä kohdassa pitäisi arvioida, onko tuo vastaus oikea. Tässä tapauksessa siis asetettiin 8 vastaukseksi. Ja nyt meidän puolellamme katsotaan, että ahaa, kuningas, rouva, jätkä olisi suurin. Oletetaan, että vastustajalla on jätkä. 10, 9, 8. Kyllä, tämä näyttäisi olevan kohdallaan. Ja näin normaalisti, jos ei tehdä mitään arvauksia täällä olevista mysteerikorteista, niin peli jatkuu niin, että suoro siirtyy vastustajalle. Ja tässä tapauksessa voidaan ajatella, että vastustaja esittää kysymyksen esimerkiksi ristejä koskien. Ja tässä tapauksessa ristien tapauksessa on jälleen sama tilanne, että rouvalla esitettävä kysymys, kuinka monta ristiä sinulla on kädessäsi, ei ole mielekäs, koska tässä tapauksessa niitä kortteja juuri käytännössä voi olla 6, 5 tai 4, ja kaikki ne kortit ovat tällä vastustajalla itsellään. Eli rouvalla esittävä kysymys ei antaisi informaatiota, koska tiedetään, että sieltä tulisi joka tapauksessa. Minulla ei ole sitä korttia, koska ne kaikki 3 vastauskorttia ovat täällä kädessä. Eli nyt sitten voitaisiin kysyä, mikä on suurin kortti. Se ei anna kovin paljon informaatiota, koska sillä kysyttäisiin vain, että onko kädessäsi kunkku, ristikunkku vai ei. Ja pelin tässä vaiheessa semmoisen asian kysyminen olisi aika vaatimaton kysymys. Kannattaa lähteä harkoimaan ehkä jostakin keskeltä. Kokeillaanpa vaikkapa, että mitä jos kysyttäisiin tuosta. 4. Ja samalla tässä opetellaan tämän pelin sääntöjä ja toimintatapoja. Eli nyt vastustaja kysyy meiltä 4:nneksi suurta ristiä, kuningas, jätkä, 8, 7. Vastataanpas nyt totuudenmukaisesti tuosta, että se on meillä 7. Ja näin. Ja nyt vastustaja voi tuolta lähteä päättelemään, että kuningas ehkä on meillä, rouva on hänellä ja niin poispäin. Ja nyt sitten päätyy siihen, että 7 on se mielekäs vastaus. Ja hän toteaa, että no eipäs lähdetä arvaamaan, kun ei tiedetä, että mikä se voisi olla. Lähdetäänpä katsomaan sitten ruutuja ja herttoja.
Ja ruuduissa ja hertoissa katsotaanpas, olisiko esimerkiksi ruuduissa mahdollisuus esittää kysymys siitä, että kuinka monta ruutua sinulla on kädessäsi. Ja tässä tapauksessa meillä on 4 ruutua, jolla vastustajalla, jos mysteerikorteissa, piilokorteissa ei ole yhtään ruutua, niin silloin vastustajalla on 13 miinus 4 ruutua, eli 9 ruutua. Ja nyt, koska meillä ei ole 9, niin kysymys siitä, kuinka monta ruutua sinulla on, voidaan esittää näin. Ja nyt tässä tapauksessa se vastaus 4, 9 ja 9 löytyy tuolta vastustajalta. Eli hän voisi vastata, tarkistetaan vielä 1, 2, 3, 4, 5. Hänellä on 8 ruutua. Eli nyt me tiedämme jo tässä tapauksessa hieman etukäteen, että yksi piilo- tai mysteerikorteista on ruutu. Nyt vastustajakaanhan ei tiedä sitä. Ja nyt voidaan katsella tämä narraamistilanne. Eli nyt, jos hän olettaa, että hän voisi narrata ja vastata, että hänellä on yksi ruutu vähemmän kuin mitä itse asiassa tässä onkaan, niin hän voisi vastata 7. Mutta jos katsotaan nyt, jos ei vielä ihan mennä narraamiseen, vaan otetaan täältä tämä todellinen vastaus 8 ja katsotaan tätä päättelemistä, niin nyt tässä tapauksessa, jos ei vieläkään lähdetä siitä, että on narrattu, vaan lähdetty siitä, että meillä oli 4 ja vastustajalla olisi pitänyt olla 9, mutta olikin 8. Niin nyt me otetaan suurin ruutu, joka on rouva tai sitä alempi, ja arvataan sillä, mikä maa tuolla on piilokorteissa. Ja me lähdetään arvaamaan nyt tässä tapauksessa ruudulla ruutu 4. Ja ruutu 4 on meidän arvauskortti, ja nyt sitten yksi ongelma on se, että tässä tapauksessa meillä on vaikka vähän ruutuja, niin arvaileminen ja kyseleminen tulee hankalaksi. Mutta silloin kun on tehnyt arvauksen, tässä tapauksessa arvauksen maata koskien, ja tämä koskee nyt molempia näitä kortteja, eli kumminpäin nämä kortit, mitä täällä ovatkaan, niin sillä ei ole väliä. Niin nyt kun on tehty maata koskeva arvaus, niin sitten meille voi jää niin kuin kyselyvuoro, ja nyt voisi myös sitten kysyä tai niin kuin ruveta päättelemään kortin kokoa. Ja nyt tässä tapauksessa lähdetään kyselemään vaikkapa, mikä on kolmanneksi suurin ruutu. Ja täältä tulee 9. Ja nyt sitten katsotaanpas, mikä on pelin tilanne. Eli jos kolmanneksi suuri ruutu vastustajalla on kädessä 9, ja se tarkoittaa sitä, että kuningas on jo täällä edellä mennyt, ja sitten siellä on seuraavaksi tulisivat 9 yläpuolella on 10, 11, 12, eli siellä on yksi niistä korteista on sellainen, joka on se kortti. Ja nyt meillä itse asiassa ei ole informaatiota lähteä arvaamaan, koska arvauksia olisi 3, ja tässä pisteenlaskussa, jota katsotaan myöhemmin, niin se olisi haitallista lähteä arvailemaan 3 eri korttia. Ja yhden arvaaminen olisi arpapeliä, joten tässä nyt ei lähdetä arvailemaan sitten sitä. Nyt, mutta tällä periaatteella joka tapauksessa päättelyitä kortin suuruudesta voi lähteä myös tekemään. Nyt sitten tarkastellaan vielä tämän kokonaisuuden, ensimmäisen kokonaisuuden lopuksi, jos tässä vähän siirrellään näitä, että saadaan tuonne vielä näkyville yksi esimerkki kokeilu. Eli lähdetään siitä, että vastustaja kysyy asioita, jotka liittyvät herttaan.
Se on nyt ainoa maa, jota ei ole käyty läpi. Ja vastustaja kysyy vaikkapa, katsotaanpas, taidettiin todeta, että se, kuinka monta korttia on tästä maasta. Eli vastustajilla on herttoja 1, 2, 3, 4, 5 kappaletta. Ja meillä on 7 kappaletta jälleen täällä nyt näin vähän niin kuin etukäteen jo tiedetään, että siellä tuolla piilo- tai mysteerikorteissa on yksi hertta, mutta pelaajathan eivät sitä tässä vaiheessa tiedä. Ja nyt, jos vastustajalla on 5 herttaa, niin lähtökohtaisesti meillä on 8 herttaa. Ja nyt tämä pelin tässä vaiheessa niin kuin hämäys voisi olla esimerkiksi seuraavanlainen. Vastustaja ottaa ja kysyy hertta kuninkaalla kysymyslinjalle asettamallaan kortilla, että kuinka monta herttaa sinulla on. Ja tässä vaiheessa voidaan lähteä siitä, että meidän herttamme, niitä on 7, mutta jos me tässä otetaan sellainen riski, että me oletetaan, että siellä onkin hertta, mutta eipäs anneta sitä informaatiota tässä vaiheessa vastustajalle. Ja laitetaan vastaukseksi, että siellä on 8 herttaa, niin tässä vaiheessa vastustaja voi joko hyväksyä vastauksen, eli tässä katsotaan nyt tämä, mitä narraamissa tapahtuu. Aikaisemmin ei ole kokeiltu tätä asiaa, mutta tämä vastaavanlainen asia olisi voinut tapahtua aikaisemminkin. Eli vastustaja voi hyväksyä vastauksen sellaisenaan ja todeta, että ahaa, hän voi niin kuin ajatella, että no, herttoja ei ole piilokorteissa. Sitten hän voi niin kuin lähteä epäilemään ja tässä tapauksessa, jos hän epäilee ja sanoo, että narraat, niin meidän täytyy tässä vaiheessa olla sitten rehellisiä. Jos meitä on epäilty narrauksesta, niin meidän täytyy todeta, että tämä on narraus, tämä on, ei ole tosi tuota oikea vastaus, vaan on väärä vastaus, jolloin kortti asetetaan näin päin ja siitä saadaan miinus, tai siitä saadaan 20 virhepistettä tai miinus 20 pistettä. Jos olisimme vastanneet oikeuden, tai siis sanotaan totuuden mukaisesti, hertta 7:llä. Ja vastustaja olisi siitä huolimatta tässä kohdassa sanonut, että narraat, niin silloin tämä kortti olisi käännetty toisinpäin. Ja se olisi merkkinä siitä, että tässä kohdassa on epäilty turhaan narraajaksi. Ja sitten siinä kohdassa vastustaja saa 10 miinuspistettä. Tässä on siis korostettava sitä, että narrata voi kertaalleen jokaisen askeleen puitteissa. Vastaus voi olla myös epätosi, mutta jos vastustaja epäilee sitä esittää, että narraat, niin siinä kohdassa on sitten annettava totuudenmukaista informaatio siitä, oliko kyseessä narraus vaiko ei. Ja turhaa epäileminen maksaa 10 pistettä. Mutta väärän vastauksen antaminen, narraaminen maksaa 20 pistettä. Ja tällä tavalla tämä peli etenee. Ja tässä silloin pisteiden ansiosta tässä säilyy sellainen kauhun tasapaino, jossa sitten turha epäileminen tai jatkuva narraaminen vältetään. Syntyy sellainen dynamiikka, jossa harkitusti narrataan. Ja tämä narraamisen dynamiikka on myös se syy, miksi tämä peli on osoittautunut äärimmäisen haastavaksi kognitiivisesti ja muistin kannalta, koska siinä vaiheessa, kun näitä hypoteeseja siitä, että mitäs itse asiassa nyt oikeastaan onkaan meneillä, entäs jos vastustaja tuossa kohdassa narrasi, silloin tilanne olisi se, että tuolla voisi olla näin, mutta toisaalta ja toisaalta. Ja tämä aiheuttaa tässä pelissä suuria haasteita. Mutta tätä jatketaan ja tehdään niin, että katsotaan pisteiden laskua ja yleisiä pelistrategioita erikseen. Seuraavaksi tarkastellaan kortin koon päättelemistä. Sanotaan, että vastustaja
on kysynyt hertasta, että kuinka monta herttaa meillä on. Ja me vastaamme tässä tapauksessa totuudenmukaisesti, että 8. Vastustaja päättelee tästä, että jos meillä on 8 ja hänellä on 4, niin siellä on 1 hertta ja päättelee maan ja tekee jotain muuta. Koska hänellä on niin vähän herttoja, hän ei voi lähteä kyselemään hertoista enempää, vaan tekee jotain muuta. Ja jos sitten hänen yhden vuoronsa jälkeen vuoro siirtyy meille ja me lähdemme kokeilemaan, että mitä voisimme päätellä vastustajan korteista ja haarukoimme jostakin keskeltä sillä tavalla, että koska me tiedämme, että 2 korttia on mennyt jo ja lähdetään siitä, että oletetaan, että siellä tosiaan on 1 hertta, eli niin kuin meillä on 4-7 herttaa, pöydässä on 2 eli 9 ja 10. kortti on tässä. Se voidaan laskea pois. Tiedetään, että vastustajalle olisi jäänyt 2, eli 12, ja 1 on tuolla. Eli 2 korttia vastustajalla. Ja nyt voitaisiin lähteä kysymään esimerkiksi sitä, että mikä on suurin hertta, mikä hänellä on niistä 2 kortista. Ja tässä tulee myös yksi niin kuin syntaktinen, eli tämmöinen niin kuin tekninen apukeino tilanteisiin, jossa siitä maasta, jossa ei ole kuinka monenneksi suurin kortti on tai halutaan kysyä tietyn järjestysnumeron korttia, niin voidaan tehdä tämmöinen miinuskysymys. Eli alla oleva kortti antaa sen maan, ja sitten tämä päällä oleva kortti vähennetään siitä alla olevasta kortista, eli nyt kysytään, että mikä on suurin hertta, joka sinulla on, tai teillä tässä on vastustajalla. Ja nyt sitten suurin hertta olisi 5. Ja nyt, koska kuningas on meillä, rouva on pöydässä, jätkä 10 löytyy tuolta arvauksesta, 9, 8 on täällä meidän vastauksessa, 7 on meillä. Ja nyt sitten se suurin, mikä heillä on, niin ei ollut 6, vaan 5, eli se tarkoittaa, että 6 täytyy olla tuolla piilokorteissa. Ja tässä tapauksessa nyt sitten otettaisiin paperilappu, johon kirjoitetaan numero 6. Se asetetaan tähän kohtaan, samalle kohtaan kuin mitä tuo herttäarvaus on tuolla vastustajalla, ja siitä saataisiin pisteet sitten tätä arvausta koskien. Koska täällä tapauksessa, niin täällä nyt sitten se tosiaan herttäkuutonen sattuu nyt sitten olemaan vielä tuossa oikealla kohdalla. Mutta arvauksen tai päättelyn oikeullisuuteen ei sinänsä vaikuta se, että missä järjestyksessä nämä kortit täällä ovat luonnollisestikaan. Eli tässä ovat nämä pelin peruspuitteet. Se jo käytiin läpi, että väärästä väittämisestä narraajaksi tulee 10 miinuspistettä, todetusta narraamisesta, joka täytyy siis totuudenmukaisesti paljastaa, sitten jos väitetään, niin siitä tulee 20 miinuspistettä. Maan arvaamisesta tulee 20 pistettä, eli tässä tapauksessa maan arvaamisesta olisi tullut se 20 pistettä. Oikean kortin numeron arvaamisesta tulee 30 pistettä, mutta kumman tahansa taas virheellisestä arvaamisesta tulee miinus 20 pistettä. Eli siinä mielessä ei kannata tehdä hutiloiden noita arvauksia, vaan huolellisesti pelata. Tämä on ollut pähkinä, tai ehkä toinen hyvä nimi olisi 2 piilossa -nimisen pelin esittely. Kyseessä on siis peli, joka on tarkoitettu 2 pelaajalle, joiden tavoitteena on saada käyttöönsä tai kokeiltavakseen korttipeli, joka tuottaa enemmän päänvaivaa kuin mikään ainakaan minun tiedessäni oleva korttipeli.
Perusajatus tosiaan oli se, että meillä on 52 kortin normaali korttipakka. Kortit jaetaan tasan pelaajille kuitenkin niin, että sivuun jätetään pöydälle kaksi korttia mysteeri- tai piilokorteiksi. Ja pelin tavoitteena on järjestelmällisesti päätellä, että mitkä kaksi korttia ovat jääneet pelaajilta pois. Ja käyttäen tätä kysymys-vastauslinjoja siinä pöydällä, esitetään kysymyksiä ja vastauksia edellä esitetyillä tavoilla, niin että loppujen lopuksi pystytään päättelemään sekä maa että kortin suuruus. Ja päättelemäthän, kuten nähtiin, voi tehdä niin, että kumpi tahansa pystyy ensin päättelemään jonkin maan ja sitten hän voi sen päätellä sen kortin koon, mutta myös toinen voi osallistua. Kuitenkin niin, että samaa arvausta ei voi tehdä uudemman kerran. Vain siinä tapauksessa, että esimerkiksi piilokortteina tai mysteerikortteina olisi vaikkapa kaksi pataa, niin silloin sen toisenkin padan arvaaminen tietysti antaa pisteitä siinä vaiheessa, jos tosiaan toinen pelaaja on kertaalleen arvannut padan, niin vielä silloin on mahdollisuus arvata pataa uudemman kerran. Mutta jo kerran tehtyä arvausta ei voi siis uusintaa menestyksekkäästi. Näin, eli toivotan kaikille oikein hyviä pelihetkiä tämän pelin parissa. Lisäkysymyksiä voi halutessaan esittää osoitteessa timo.honkela@helsinki.fi.